Olen Sipe Santapukki, Apulanta Oy toimitusjohtaja ja rumpali. Onko mä muuten Batman Gotham Citystä? En taida olla. Mä olen Allukämppi ja toimin rakennus-, kulissi- ja yleisöjen apulanta Oy:ssä. Tämä oli restaurointityö ensisijaisesti. Tämä meidän massiivinen rakennushanke täällä. Ja ne asiat, mitä ei ollut olemassa tai mitä ei kerta kaikkiaan voinut enää pelastaa, piti tehdä uudesta tavarasta. Ja mielestäni Siparilan valikoimasta löytyi ylivoimaiset tuotteet. Jos nyt puhutaan vaikka noista eri jalkalistoista. Kyllä. Koska ne korostaa tämän talon henkeä hienosti ja tuotaan tämän miljöön oikein tämmöisen tunnelman, jota me saatiin tästä. Tämä näyttävä kokonaisuus niiltä juosilta. Ja meille tuotettavan näkemättä tämä lista ja me ollaan todella tyytyväisiä siihen. Että se kestävyys on osaltaan myös sitä, että joku roska ei olekaan roska, vaan se käytetään uudestaan. Ja sitä täällä on harrastettu paljon. Ja sitten taas uusissa tuotteissa, niin se on ihan ensisijaisesti tärkeää, että nämä asiat on kiinnitetty huomiota niiden valmistusprosessissa esimerkiksi. No, lämpimästi. Itse aion ainakin käyttää Siparilan seuraavissa projekteissa. Sellaiset kokemukset tästä jäi. Tavara oli hyvää ja se tuli ajoissa, joskus jopa etuajassa, niin ei voi valittaa.